pyörtämään. Tykkää mielilalla sitä, mistä jotain tietää. En käyreiden saa sinne rovoin myötä. Silti samasta polteesta syntyy tuomistyö. Jeisha, muistatko vielä sen drivein, joka sulla oli silloin? Kun unelmoit päivillä, fiiliselit illoin. Ensimmäinen hitti on peräyttäviin, ensi viilto on syviin. Muistatko vielä sen drivein? Mä en voi unohtaa, tunnen sen vieläkin. Hei, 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 hei. Hetkinen, mitäs nostalgia toi oli olevina? Ei siinä ollut oikeastaan, se oli kyse tästä päivästä. Taas tätä samaa. Joka päivä. Driving. Ja no, en muuta kuin seuraavaa kehiin, hyvät ihmiset. Ja tässä kohtaa, jos haluaa antaa suosion osoituksia, niin se on sallittua. Kyllä. Kiitos. Hieno tunnelma teille täällä. Espoo. Hometown. Äsy seksyy. En malta odottaa, että ihmeesi sulaa. Tässä sen syy. Nyt sovitan sonnesi rinkulaa. Äsy seksyy. En malta odottaa, että ihmeesi sulaa. Ja sanoinhan, että rakastan sun. Laistasit sirkulaa. Sä oot tuonteeltas tulivuori. Mä oon viileä tuuli. Sä hokutat mua, mä lepytän sua. Sä lämmität mua, mä jäähdytän sua. Mitäpä se olemaan tässä paksua. Molemmat erilaisia, molemmat hyvää matskua. Kuin taivaassa pari tuttua. Ja sieltä maahan karistettua. Äksy seksy, en malta odottaa, että ihmeesi sulaa. Tässä sen syy, nyt sovitan sonnesi rinkulaa. Äksy seksy, en malta odottaa, että ihmeesi sulaa. Ja sanoinhan, että rakastan sun, laistasi sirpulaa. Ja sanoinhan, että rakastan sun. Laistasit sirkulaa. Mun ajatukset liittää sfääreissä. Löydän itseni jännä ääreltä. Enkä takaisin löytäisi tietä. Ellei maa välillä kutsuisi viettäni. Sun suora ja sirkeä palaute. Vastaan sanomaton vastalause. Arkin saa mut tarkentamaan. Anna tulla lisää tulta tupaan. Äksy seksy. Äksy seksy on siis vaihtoehto sanalle hapanaama tässä tapauksessa. On paljon parempi funktionaalisesti. Yeah. No mut hei, mikä fiilis sellossa tänään? Kaikki hyvin. Me likes. Ja kun nousee päivä uus, laulaa linnut pihapuus. Oot mun brand new ihanuus. Lisää liekkiä arinalle, uusi kappale tarinaa. Me pidetään tää feesinä. Ajan hampaissa rappaukset halkeilee, runopaperilla haalistuu. Ilman ylläpitoa palatsi puhistuu. Lisää liimaa sen liitoksiin. Osin kehuin ja kiitoksiin. Osin helmiiden osoituksiin. Osin rajuihin nytkin sua haluisiin. Ja kun nousee päivä, laulaa linnu. Miten Espoos visertää? Oot mun brand. Lisää liekkiä arinalle, uusi kappale tarinaa. Me pidetään tää freesinä. Aika freesi itse asiassa on. Avara tila ja kirkas valo ja hyvin päivämäinen keikka tämä. Pieni breikki vois toimia meille, peruskiireissä unohtuneille. Kauas töistä ja vaikeista tyypeistä, viskeistä ja pyykeistä. Tehän hetkestä spesiaali, hiten pilkut ja desimaali.
keskitytään ole naise, välillä me olevaise. Ja mikä se on? Espoo Vibration, no no no. Aamun ensi säteen sai hosi hehkumaan, ja mä unohdun siihen kuvaan. Pitkän päivän jälkeen sulle valona koetan loistaa, tuntut huukuneena kotiin. Long, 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 long way. Ja kun nousee päin, laulan nuk. Kertokaa mulle, miten ne livertää? Oot mun. Espoossa ilmeisesti tolle niinku aika hillitysti visettävät. Eiköhän me pidetään tää freesinä. Brand new, brand new, ihan new. Pidetään tää freesinä. Kiitos! Mulla on sellainen elintikäinen tehtävä etsiä niinku tämmösiä hieman tilannetta niin kuin muljauttavia sanamuotoja. Olisiko sulla nauttamiselle kans joku semmonen, niin vois kotona sit vähän paremmin jotenkin saada viestin perille? No nyt ei tuu muuta mieleen ihan kuin, että palautehan se on. Puhtaimmillaan se on kyse palautteista, mutta ei nyt ole. Siis jäkätysti on aika silleen. Se riippuu suhteesta, se on tavallaan semihausta, mutta se voidaan myös ottaa vähän. Niin, nyt ollaan Iisalmen kauppakeskuskiertoilla yhteistyössä ollaan Philipsin kanssa ja monestihan on noin kotityöt, mistä sitä jäkätystä vähän tulee, niin sanotko sulta toi siivoamispuoli sujuu? Tuossa olisi tommosia lattiapesuroita, mitä voisi käydä koettamassa ja sulla on täällä rouva peesissä, niin josko hänelle näyttää, että sun teki siivoon sujuu vai tiedätkö hän sen? Täällä naurettiin aika kovasti. High-tech tietysti auttaa asiaa, että kuulema on hyvä. Kyllä se varmaan niin kuin, ainakin vähän aikaa, aina kun saa uuden lelun, niin sitä niin kuin sen kanssa mielellään leikkii jonkun aikaa, mutta se, että miten se pidemmällä tähtäimellä toimisi, niin kyllä toi ihan perusimurikin, niin on se vähän sellainen riippaleli. Mm. Onko sulla jotain tiettyä siivousbiisiä, joka ehdottomasti saa sitten sen lajin ihan uusimisvääreihin? No eipä oikeastaan. Mulla on yleensä silleen, mä en niin kuin ehdi laittaa mitään musaa soimaan, kun sit kun on sellainen fiilis, että nyt jaksaisi siivota, niin sit se pitää käyttää niin saman tavalla. No anna se olla. Hei, nyt kello 15.20, Jukka Poika, täällä livenä seuraavan kerran. Ihanaa, kun olet paikalla. Kiitoksia, samoin. Iskelman kauppakeskus kiertue yhteistyössä Philips ja UPM Metsä.